Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taitorin. Eittäkö mikä maalin kaveri iskee? Eittäkö mikä maalin kaveri iskee? Oli ystäviä, aivan peltikin. Nyt on teljetty herrojen vitriiniin. Ennen joulua silmänsä raottaa. En vielä varmuutta uudesta kodista. Muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika Julia. Nyt poika sanoo, se kylpää, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo, se riikkuu ja rällää. Katselemalla, meidän poika on tullut kotiin. Se kiima, alkaa kellosta loppua tiima. Vielä viimeisiin tosikoitoksiin, ymmärlevoton ne junen päästäkin. Vaikka vuosittain ystävät naamat, kohtaa poika he syleille saavat. Nyt kapteeni käsille nostaa, halaa suhtelee kun omaa lastaan. Nyt poika sanoo, se kylpää, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo, se riikkuu ja rällää. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3.19 ottelun 3 erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. 56-41. Mikke Granlund tarjoilee. Janne Pesonen lataa koko voimalla. Suomi ottaa toisen maailmanmestaruutensa. Tähän joukkueeseen luotetaan niin paljon, että Ruotsi ei sieltä enää nouse. Ruutu Koivu ylhäällä. Poikittaisyöttö Mikko Koivulle. 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut. Mika Pyörä lataa. Se on lopun alkua. Se on lopun alkua. Suomalaiset iskevät 5-1. Ja tämä on nyt sellainen löylytys. Kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kimppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peli aikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle! Se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee 6-1! Valtaisaa peliä. Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä 6-1, 56 sekuntia.